valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kuusi. Fountain Dynamite hyvin liikkeelle hakee kärkipaikan kiihdytykseen. Laukkaa neljä. Master Peace. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Seitsemän. Arctic Legend myös hyvin liikkeelle hakee paikan johtavan rinnalta. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Johtavan takana kaksi. Empire Shark. Hylätään neljä Masterpiece, Tuomas Korvenoja syynä pitkä laukka, numero neljä hylätty. Paha laukka toisesta ulkoa, numero kolme First Revenge. Yksi Herman Halmo on kolmannessa sisällä, sen tuntumassa toista rataa 10 Mass Alien avauspuolikassa kärjelle aikaan 13.0. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin neljännessä lähdössä, 465 kohteessa nuorten sarjassa ja kärkipaikalla jatkaa numero kuusi Fountain Dynamite. Seitsemän Arctic Legend on puolittain sen rinnalla johtavan takana suosikki kaksi Empire Shark. Hylätään kolme First Revenge, Mika Forssyynä pitkä laukka numero kolme hylätty. Ollaan kaartumassa etusuoralle toisessa ulkona 10 massa Alieni ja etusuoraa tullaan 8 Question Mark Me on kolmas ulkona ja vauhti on kovan avauksen jälkeen rauhoittunut. 1000 metrin väliajaksi saadaan 17.021.5 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Neljäs ulkona 5 Stone Isle Orlando, kolmas sisällä 1 Herman Halm ja neljäs sisällä 9 Tyrellon. Tallikaaretta kaarrutaan ja 900 metriä matkaa maaliin. Koko matkan on johtanut 6 Fountain Dynamite. Sen rinnalla 7 Arctic Legend, johtava seuraa 2 Empire Shark. Se on vailla kiritilaa 10 Mass Alien toisessa ulkona, 1 Herman Halm kolmas sisällä, 8 Question Mark Me kolmas ulkona, 4 ulkona, 5 Stone Isle Orlando nyt toisesta ulkona 10 Mass Alien kiriin, kolmatta kun 7 Arctic Legend väsyy ja kolmas puolikas mennään aikaan 17.5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 10 Mass Alien on johtava rinnalla ja kolmatta hehkuttaa kärjen rinnalla 8 Question Mark Me. Kärjessä on ollut koko matkan numero 6 Fountain Dynamite. Sen takana liftaa 2 Empire Shark. Se ei ole vielä kääntänyt kireihin 300 metriä matkaa maaliin. Vauhti on hyvä. 6 Fountain Dynamite johtaa. On johtanut koko matkan 10 Mass Alien haastaa rinnalla ja kärjen rinnalla 3.8 Question Mark Me. Loppusuoraa tullaan. Runsaat 100 metriä matkaa maaliin. 6 Fountain Dynamite olisi yllättäjä Toto 6-5 peli. Kestää aina vaan kärjessä ja vietämänä nuorten sarjan. 8 Question Mark Me 2, 10 Mass Alien 3, 6 Fountain Dynamite. Viimeiset 500 metriä 14.5. 10 minuuttia lähdön 7 esittelyyn defilering om 10 minuuttia. Lähdön voittaa numero 6 Fountain Dynamite ja voittoaika on 16.6.
Kyydissä on tuttu mies Hannu Torvinen, jolle toinen Toto 65 tässä osuma, mutta jutellaan ainakin ensin valmentajan Jari Kinnusen kanssa. Mites kommentoit starttia? No ei, että mä sanon Hannulle, että koittaa vaan siitä saa nopeasti suoraksi, että se on pikkusen harvatahtinen ensimmäisellä akselilla, että kun se saa vaan suoraksi, niin se lähtee kyllä hyvin, että ja lähti hyvin. Niin lähti hyvin ja tuli hyvin maaliin saakka. Joo, tää on ihan kyvykäs hevonen, mutta se on vähän niinku puolivalolla koko ajan juossut mulle, että ajateltiin koittaa nyt, niin kuin, että jos vieraskuski saisi vähän niinku virtaa tähän. No ulospäin näyttikö se siltä, että sai? No joo. Hannu, mitkä on sun kommentit hevosen juoksusta? No kaikki meni silleen hyvin, että hevonen lähti tosi kovaa liikkeelle voltista ja päästiin kärkeen ja piti vähän aikaa miettiä, että ajetaanko siitä vai, mutta se näytti sitten siltä ja että ajetaan sitten koitetaan keulasta ja että hevonen veti hyvin maaliosta. Onnea. Kiitos. Tuolla järjestys kuudennessa on 6 Fountain Dynamite, 8 Question Mark Me, 10 Mass Alien. 6 Otto Tiu, Oringsfeldi Mall, Lop 6. Ja lähdön voittaa numerolla 6 kilpailut 3-vuotias Runa Fountain Dynamite. Ja kyseessä on hevosen uran avausvoitto ja voittoaika on 16.6. Hevosen kasvattajat ovat Tapio ja Raimo Aalto, omistavat Tapio ja Raimo Aalto ja Heikki Vihonen Sastaanmaalasta. Jari Kinnunen valmentaja Hannu Torvinen ohjasti tässä jo illan toisen voittonsa. Seremonia paikalla voittajalla onnittelemassa RAY:n henkilökuntaa. Lähdön 7 esittelyyn 6 minuuttia, defileering om 6 minuuttia.